suoraan irti ja laittoi sen kyllä itse kuvaa suoraan. Laitin sillä tuolla kiemalla. Viisikosetta sieltä. Sen jälkeen käsin laajista. Käsin tuolla suoria. Laajista myöhän se toisesta kosettia. Lähellä. Kaika. Pam. Pitää suoraan irti. Ja laitin kiemalla. Jura. Nyt paikalla vaan tulee parantaa. Aha. Не бей его сильно. Se on suora. Pitkä. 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 Se on suora.